Mä oon Pietari. Ja vitsi, tänään oli ihan mahtava päivä. Me oltiin Jeesuksen ja opetuslasten kanssa menossa Jerusalemiin pääsiäisjuhlille. Me käytiin hakemassa aasi Jeesukselle, jolla Jeesus ratsasti sinne. Ja siellä oli aivan sikana porukkaa. Kaikki kadut oli ihan täynnä porukkaa. Osa kiipeili jopa katoille siellä. Ja porukka huusi hoosiannaa. Ja ne lauloi ja ne tanssi ja ne nauru siellä. Ihan mieletön tunnelma. Ja ne oli levittänyt jopa vaatteita siihen tielle, mistä me käveltiin. Ne oli kiskunut palmuista oksia, ne heilutteli niitä, kun me käveltiin siitä. Ja aivan mahtava meininki. Ja sitä porukkaa, sitä oli niin paljon, mä en koskaan nähnyt missään niin paljon, vaikka Jeesus on houkutellut porukkaa ennenkin. Jeesuksella on semmoinen kyky. Mutta noin paljon, mä en ole nähnyt koskaan porukkaa. Ja ihan mieletöntä, että mä saan olla mukana tässä. Ja mä saan olla vierestä seuraamassa ja auttamassa Jeesusta. Kun Jeesus nyt viimein ottaa vallan. Tää on hyvä juttu. Hoosianna, hoosianna, auta, pelasta, voi jukra. Siis oikeesti, Jeesus tuli vihdoin. Tässä on se viitta, jonka mä levitin, kun se ratsasti aasilla Jerusalemiin. Tää meni vähän likaseksi, mutta ei se haittaa. Siis, voi jestas, vihdoin Jeesus tulee ja pelastaa meidät. Mä kerron sulle salaisuuden. Mä ja mun mies ollaan oksista tehty keihäitä, jotta sitten kun Jeesus kutsuu meidät koolle, niin me ollaan valmiita taistelemaan. Vihdoin me ollaan vapaita.